Turpo saappis pois, mun pitää päästä mökille! Siinä on bensa loppu, eikä siinä ole turpoa. Mitä? Sanoit, että mä oon Urpo, en oo Urpo! Ja te olette Urpo, minä olen Röpönen. Nyt katsotaan kuka on Urpo Röpönen! Nyt katsotaan! En oo Urpo, perkele! Mä tuun niin läpi sun traktorilla! Nosta ylös! Oi, mitä se nyt... Ei näin voi olla. Räppäri, kuka Urpo nyt hä? Kuka Urpo hä? Voi että näin päästään minulle käymään. Voi mahoton paikka.